Kiitos ja tervetuloa Joulukalenterin luukun 19 pariin. Ja tänään meillä on aiheena joulu, tälleen joulun kunniaksi mystistä. Ja, mutta mä ajattelin vähän lähestyä tätä asiaa pikkasen eri tavalla, koska joulu on tämmönen iloinen juhla, missä on paljon ystäviä tälleen, niin ajattelin lähestyä vähän toiselta kantilta. Ja tähän alkuun tämmönen pieni tarinanpätkä, jonka mä kirjoitin tälle äkkiseltään ja sitten perään vähän faktoja ja numeroita. Tapahtumat sijoittuvat muuan odotusaulaan ja sen keskellä olevaan penkille, jossa tarinamme päähenkilö Samuel istuu. Lattialla on vain yksi muovikassi täynnä vaatteita, muuten ympärissä lojuu vain tyhjiä kaljatölkkejä. Samuel tuijottaa vieressä olevaa rikkinäistä kitaraa ja yrittää epätoivoisesti korjata sitä. Onhan se hänen ainoa elannon lähde. Kello tulee kuitenkin jo 10 ja vartija tulee häätämään hänet ulos pakkaseen. Samuel kävelee ympäri kaupunkia ja näkee, kuinka ihmiset viettävät joulua ystäviensä kanssa. Kunnes hän näkee nuoren miehen kävelevän kadulla, ja Samuel pyytää tältä 20 senttiä, jotta saisi edes hernekeittoa jouluna. Tässä oli tämä tarinantynkä ja seuraavaksi vähän faktoja ja tämmöisten viisampien ihmisten viestejä. Kriisipuhelintoiminnan päällikkö Susanna Winterin mukaan monisoittaja kokee yksinäisyyden musertavaksi. Jouluna kadulla on tyhjää ja hiljaista. Yksinäisestä voi tuntua siltä, että kaikki muut ovat läheistensä kanssa, mutta itsellä ei ole ketään. Winterin mukaan joulupyhät ovat yksinäisille pitkä aika keskellä synkkää talvea. Yksinäisen joulu voi ilon sijaan täyttyä ikävällä ja surulla, varsinkin ensimmäinen erilainen joulu voi tuntua ahdistavalta. Joulu on monelle vuoden yksinäisin juhla, ja perinteisesti jouluun liittyy perheen ja ystävien yhdessäolo. Ja jos ei ole kutsuttu mihinkään tai ei ole ketään, kenen luokse mennä, niin se on aika ahdistavaa keskustelua kriisiavun päällikkö Sari Arolinna Helsingin missiosta kertoo. Tämän videon myötä haluan, että jos näette tai tiedätte jonkun yksinäisen, tai näette kadulla jonkun yksinäisen jouluna, moikatkaa tai soittakaa hänelle. Toivottakaa hyvää joulua.